Yhtenä iltana mua oli tervehtimässä saakapedo, joka on lentokyvytön hepokattilaji ja yksi Euroopan suurimpia hyönteisiä. Tämä kaveri on melkein 15 senttiä pitkä. Koko kesän Roodoksella saa kuulla laulukaskaiden siritystä, joka on korvia särkevää meteliä. Kaskaat, eli kreikaksi tzitzikia, viihtyvät erityisesti olivipuissa. Ja koska olemme olivipuiden ympäröiminä täällä maaseudulla, saamme kuunnella useamman kuukauden ajan kaskaskoiraiden soitinmenoja. Yöllä on onneksi hiljaista, sillä kaskaat tykkäävät kuumasta ja siritys on kovimmillaan päivän kuumimpina tunteina. Koiraat itse pystyvät sulkemaan korvansa omalta siritykseltään. Laulukaskaat ovat tiettävästi maailman pitkäikäisimpiä hyönteisiä. Naaraat munivat puiden oksille ja munat kuoriutuvat muutaman viikon kuluttua. Toukat pudottautuvat maahan ja elävät seuraavat 5-8 vuotta maan alla imien nesteitä puiden juurista. Toukkavaiheita on yhteensä 7, jonka jälkeen ne tulevat maan pinnalle ja nousevat puita pitkin ylös oksille ja lehdille. Sitten ne luovat nahkansa ja lähtevät lentoon. Kaskaat elävät lentävinä ja sirittävinä aikuisina vain muutamia viikkoja. Aikuiset laulukaskaat ovat 2-5 senttimetrin mittaisia. Naaraat laskevat 400-600 munaa jopa 4-50 eri pesään ennen kuin kuolevat. Laulukaskaat ovat onneksi vaarattomia ihmisille. Ui, se lähti menee. Kävin hakemassa hevoselle heiniä. Jani tuli auttamaan paalien kanssa. Ja samalla rikkaruohoja matalaksi. Kas noin. Apollo käyttäytyi levottomasti ja menin katsomaan, mihin hevonen reagoi. Vähän matkan päähän oli ilmestynyt koira. Kun menin lähemmäksi, huomasin kauhistuksekseni, että koira oli hyvin aliravittu. Pelkkää luuta ja nahkaa. Kävin sisältä hakemassa vettä ja ruokaa. Koira oli myös arka ja pelokas. Pari päivää kului, mutta kukaan ei tullut etsimään koiraa. Nimesimme sen Leidiksi. Leidi on englannin setteri ja hampaista päätellen 3-4-vuotias, luultavasti käytetty pentutehtailuun. Metsästyskoirat ovat täällä hyvin suosittuja ja valitettavasti usein kaltoin kohdeltuja. Nämä ovat näitä Kreikan varjopuolia. Leidillä oli ripulia. Annoi siihen riisiä ja kanaa.
Ensin annoin kirppuja punkkilääkkeen, sillä täällä luonnossa on paljon punkkeja ja leidi oli jo täynnä puutiaisia ja takiaisia. Pari päivää myöhemmin annoin matokuurin. Päivittäin harjailin ja selvittelin takkuista turkkia. Myös Laki oli pari vuotta sitten jätetty tänne ja se itse hyppäsi muurin yli ja asettui taloksi. Ihana Jani trimmasi ja pesi leidin. Oh! Her legs. Her back legs. She's like a goat. Yeah, her back legs. Niin, leidi pääsi suihkuun. Onks nyt hyvä ja puhdas olla? Se oli aika likainen, oli aika mustaa vettä. Niin. Nyt on harjattu ja trimmattu ja pesty. You can just open the door, let her out. She's still is a pet, eh? Yeah, well, of course. It's, but she's like different dog compared to yesterday. Elä, Levi, elä. No, there you go. Ajan myötä leidi alkoi kotiutumaan meille ja siitä tuli hyvin leikkisä ja iloinen koira. Tänään me viedään teidät tutustumaan 7 lähteeseen, eli kreikaksi epta piges. Mutta ekaksi me valmistaudutaan lähtöön. We'll be right back.
ja mä suuntaan tonne polkupitkin ja kävelen sinne. Kävelen kapeaa polkua jyrkänteen reunalla ja alapuolella solisee puro. Seitsemän lähdettä on todella yksi kauneimmista paikoista Roodoksen saarella. Polku johtaa metsän varjoon ja suojaan pahtavalta auringonpaisteelta. Taanisjoesta pulppuavat seitsemän lähdettä virtaavat maanalaisen tunnelin läpi Tekojärvelle. Jani on riisunut kenkänsä pois ja on valmiina kastamaan jalkansa viileän lähdeveden virtaan ja kävelemään tunnelin läpi järvelle. Me siirrytään sillä aikaa Leon kanssa puiden varjostamaan ravintolaan istumaan ja odottelemaan isiä tunnelista. Tunnelissa on täysin pimeää ja se on hyvin kapea. Jos on ahtaan paikan kammoa, en suosittele tunnelin sisälle. Itse aikoinaan uskaltauduin tunneliin ja kävelin pilkkopimeässä ilman valoa. Takaisinpäin ei voi kääntyä, tunneli on liian kapea ja muita ihmisiä tulee takana. Tunneli on 150 metriä pitkä, mutta siellä kävellessä matka tuntuu jatkuvan loputtomiin. Onneksi Janin edellä kävelevällä miehellä oli valo päällä koko matkan. Tunnelin pimeydestä avartuu kaunis maisema järvelle, jonne voi pulahtaa uimaan makean veteen, taskurapujen, kalojen ja kilpikonnien seuraan. Järvi on 200 metriä pitkä, 10-50 metriä leveä ja syvyys 1-8 metriä. Italialaiset insinöörit rakennuttivat aikoinaan paikallisilla työntekijöillä tunnelin ja padon, jotka valmistuivat vuonna 1931. Tekojärvi muodostuu padon sisälle ja sitä käytetään Kolumbia-alueen kasteluveden säilytyspaikkana. Seitsemän lähdettä ravintolassa tarjoillaan kreikkalaisia ja paikallisia roodoslaisia ruokia. Ruoka-ainekset tulevat paikalliselta alueelta ja oliiviöljy omista oliivipuista. Kaikki liha leikataan, käsitellään ja valmistetaan paikan päällä keittiön vieressä. Ravintolan omistajat ovat pyörittäneet paikkaa viiden sukupolven ajan. Kaikki alkoi vuonna 1945, kun isoisä Stefanos avasi pienen kahvilan tarjoten kahvia ja perinteistä ruokaa alueen työntekijöille.
Nykyään Seitsemän lähdettä on yksi tunnetoimmista paikoista Roodoksella ja vuosittain täällä käy tuhansia vierailijoita. Heidän periaatteisiinsa kuuluu ympäristöstä huolehtiminen, halu tukea paikallisen alueen luonnollista kasvua sekä tarjota perinteisiä roodoslaisia makuelämyksiä. Käydään vielä moikkaamassa paikallisia vesilintuja. Ankat ravintolan takana odottamassa ruuan jämiä. Tämmöinen seikkailu oli tällä kertaa. Jos tykkäsit, paina peukkua ja tilaamalla kanavan tuet ilmaisten videoiden luomista ja pysyt mukana matkassa. Ensi videolla nähdään. Se on meidän puolesta. Moi moi!